Eli terve kaikille. Ja Vaasa kun ajatellaan, niin olen erittäin paljon sitä mieltä, että tämän kaupungin tulee olla isäntäkuntana sellaisena, joka Suomessa tulee toimimaan erittäin vahvana kehitysalueena ja tulee näkymään yhtenä 5-6 suurimman kaupungin ja keskuksen joukossa. Ja näin ollen haluan keventää hallintoa myös siltä osin, että erikoissairaanhoito ja tietyt suurimmat kustannuserät tulevat valtion kustannettaviksi. Ja näin ollen tällainen suurkunta-ajatus on erittäin kannatettava. Vaasan etuja on se, että täällä on jo hyvä imago, täällä on työllisyyttä, ja jota tulee pitää ja kannattaakin myös lisätä. Ja se, missä on onnellinen perhe, sehän on siellä, missä myös lapsilla on hyvä olla. Joten kun työpaikat, liikkuminen on vähäistä ja kaikki saadaan kokonaisuutena kuntoon, niin se toimii oikein hyvin.